Antti Tapanila, sinä voidaan luonnehtia eduskunnan kirjaston vakituiseksi asiakkaaksi. Mikä tuo sinut juuri tänään eduskunnan kirjastoon? No tänään itse asiassa tuo se, että alun perin piti mennä tuonne Salmisaareen Helsingin hovioikeuteen tapaamaan lakivaliokunnan jäseniä. Mä oon Tuomariiton puheenjohtajana ollut nyt vuoden verran ja meillä oli sovittu tämmöinen tilaisuus. Tapaaminen peruuntui ja tässä vapautui ikään kuin muutama tunti sitten aamupäivästä, niin ajattelin tulla tänne tuttuun paikkaan vähän omia kirjoitushommia tekemään. Onko jotain tiettyä tutkimusta meneillään vai oletko kirjoittamassa jotakin artikkelia johonkin lehteen vai? No, nyt on työn alla tämmöinen käsikirjatyyppinen julkaisu siviiliprosessista. Toisinaan kirjoittelen kyllä artikkeleitakin, mutta nyt on tämmöinen vähän pidempiaikainen urakka työn alla. Jos nyt oikein muistan, niin eikö nyt tapahtunut joku tähän tässä tuomioistuinlaitoksessa jotain tämmöisiä uudistuksia, lautamiesjärjestelmää jotenkin? Joo, siellä on niin kuin viimeiset tuomioistuinlaitos on ollut aika paljonkin nyt niin kuin uudistusten kohteena ja kehittämisen kohteena, että siellä on niin kuin viimeisimmät ehkä isot asiat on ollut käräjäoikeusverkoston uudistaminen, että siellä joitakin pienempiä käräjäoikeuksia lakkautettiin ja yhdisteltiin vähän tavoiteltiin isompia käräjäoikeuksia ja lautamiesjärjestelmää on pikkuhiljaa sen käyttämistä on vähennetty, että käytännössä lautamiehiä käytetään nyt enää niin kuin vakavimmissa rikosasioissa, että puhutaan niin kuin jutuista, missä rangaistusasteikko niin kuin enimmäisrangaistus on yli 4 vuotta, eli sieltä putosi esimerkiksi kaikki talousrikosjutut pois ja jäi törkeät huumausainerikokset, törkeät väkivaltarikokset, henkirikokset, raiskaus, seksuaalirikokset, tämän tyyppiset jäi niin kuin lautamieskokoonpanoon, tai sitten on vaihtoehto käyttää 3 tuomarin kokoonpanoa. Et nythän ei sitten tiedä, että nykyinen hallitus on ohjelmassa ilmoittanut, että lautamiesjärjestelmää kehitetään ja lautamiesten valintatapaa mahdollisesti uudistetaan. Et tässä niin kuin pidemmän aikaa on kyllä tavoite ollut ennemmin se, että niiden käyttämistä vähennetään, että nyt sitten jää nähtäväksi, että kuinka nyt sitten tämän hallituksen aikana. Perustettiinko joku tuomioistuinvirasto? Joo, kyllä. Joo, tämä oli ihan hyvä, kun tuli esille. Eli nyt vuoden alusta on aloittanut tuomioistuinvirasto Tikkurilassa ja sille siirrettiin niin oikeusministeriöstä tämmöiset tuomioistuinten hallinnolliset tehtävät ja tuomareiden kouluttaminen ja tämän tyyppiset niin kuin henkilöstöhallintoa, taloushallintoa ja sitten sellaisia, mitä nyt tuomioistuimista voidaan ikään kuin keskittää. Et tietysti niin kuin lainkäyttötehtäviä sillä tuomioistuinvirastolla ei ole, eikä myöskään niin kuin mitään ohjausvaltaa niin kuin oikeudenkäynteihin. Et se on niin kuin puhtaasti hallinnollinen, mutta et katsottiin, että se on ikään kuin on perusteltua, että niin kuin ministeriö ei hoida tämmöisiä niin tuomioistuinten keskushallintotehtäviä. Joskus on puhuttu siitä, että nämä oikeusprosessit kestää kauhean pitkään ja nämä on niin kuin ylikuormittuneita nämä oikeuselimet. Että niin kuin kysymys siitä oikeudenkäyntien kestosta, niin se on, siihen on toki niin kuin yritetty sit muilla keinoilla puuttua, että on otettu käyttöön hovioikeuksessa jatkuvasti lupajärjestelmää, sitä on laajennettu, että periaatteessa lähes kaikki vakavimpia rikosjuttuja lukuun ottamatta, niin vaatii jatkokäsittelyä hovioikeuteen. Ja tietysti on sitten erinäköisiä tämmöisiä niin kuin oikeudenkäyntejä joustavoittavia säännöksiä otettu käyttöön, että tuomioistuin voi tavallaan vähän räätälöidä sitä prosessia sen jutun laadun mukaan. Ja toki niin kuin se on monisyinen kysymys, tämä oikeudenkäyntien viipyminen, mutta ihan tietysti aito huolenaihe ja tietysti siihen liittyy sitten nämä resurssikysymykset ja tuomareiden niin kuin kouluttaminen ja ammatillisen osaamisen ja nämä tämän tyyppiset asiat. Että onko tämä niin kuin, nämä tavallaan ne käytännöt vähän erilaisia, että niin kuin, ainakin niin kuin lehtien jutusta saa vähän semmoisen käsitystä, ikään kuin tämä rangaistuskäytäntö olisi pikkasen erilainen eri puolilla Suomea. Mulla ei ole siitä oikeastaan mitään sellaista niin kuin tutkittua tietoa, että olen kuullut kyllä tämmöisen samanlaisen niin kuin arvion ihan lehtitietojen varassa on itsekin, mutta että olisi tällaista vaihtelua ja voi olla, että siinä jonkinnäköistä alueellistakin eroa on, että miten ikään kuin painotetaan rangaistusten mittaamista tai muuta, että
mutta ei ole tosiaan en tiedä sitten, onko sitä missä määrin niin kuin vakavasti otettavasti tutkittu, että onko tilanne näin, mutta tietysti kun ajatellaan, että Suomessa on 5 hovioikeuspiiriä ja jokainen hovioikeuden ikään kuin tehtävä tai ylipäänsä muutoksenhaun tehtävä olisi yhtenäistää myös rangaistuskäytäntöä, niin se on tietysti aina, kun siellä on 5 eri piiriä, niin se yhtenäistää ehkä sitten osassa maata, mutta ei kokonaisuutta. Ja tietysti niin jos ajatellaan korkeinta oikeutta, niin korkein oikeus on ehkä sellaisessa asemassa, että tämmöisen niin kuin rangaistuskäytännön yhtenäisyyden niin kuin, varmistaminen on sitten jo haastavaa, kun puhutaan tuomioistuimesta, joka antaa noin 100 pääasiaratkaisua vuodessa, ja siellä on tietysti muitakin teemoja kuin rangaistusten mittaaminen. Et se on tietysti niin kuin monisyinen asia, ja niin kuin jos ajatellaan rikosten rangaistuksia, niin siellä on ikään kuin yhtenäisyyttä on eniten silloin, kun puhutaan niin sanotusta massarikollisuudesta, että puhutaan törkeistä rattijuopumuksista, missä rangaistus perustuu promillemäärään, tai puhutaan huumausen rikoksista, mistä saadaan tämmöinen niin kuin mitattava suure, eli huumausaineen määrä, mutta sitten mitä enemmän mennään henkilöön kohdistuviin rikoksiin, niin sitten ne rikokset alkaa jo, niin kuin, niissä on niin paljon semmoista yksilöllistä piirrettä, että se on jo vaikea tehtävä sitten ikään kuin lähteä sitä tasoa katsomaan, että mikä on mistäkin jutusta niin sanottu oikea rangaistus. Se on vähän niin kuin perustelulaji, että pitää katsoa, mitä tuomioistuin sitten perusteluihin kirjoittaa. Sote ennen muissa kuvissa tuli tämä paljon keskusteltiin tästä perustuslakivaliokunnasta ja sen roolista. Mutta sitten on myös heitetty tämmöistä ilmaan, että Suomessa pitäisi olla ehkä perustuslakituomioistuin. Onko sinulla mitään kantaa siihen asiaan? Haluatko lausua sitä mitään? Voin mä sitten jotain. Tässähän, jos se nyt ihan väärin muista, niin korkeimman oikeuden presidentti käytti tästä puheenvuoroa ja toi esille sen, että välttämättä niin kuin ainoa ratkaisu ei ole perustuslakituomioistuimen perustaminen. Se ehkä mikä on itseä ja tuli myös tässä hänen haastattelussa esille, niin oli se, että kun nykyisellään niin kuin lakien perustuslain mukaisuutta voidaan arvioida kussakin oikeudenkäynnissä, jos niin kuin laki on ilmeisessä ristiriidassa perustuslain vaatimusten kanssa. Ja toisinaan sitä on arvioitukin, mutta tavallaan, että se kynnys on asettu aika korkealle, puhutaan ilmeisestä ristiriidasta. Että tietysti sellainen ikään kuin yksi mahdollisuus, mikä voisi hiukan tuoda sellaista tuomioistuin kontrollia enemmän, niin olisi se, että se ilmeisyysvaatimus poistettaisiin, että en osaa ottaa kantaa nyt siihen, että onko niin kuin välttämätöntä jonkun perustuslakituomioistuin tyyppisen perustaminen. Että kyllä mulla on sellainen käsitys, että suhteellisen hyvin tämä nykyinen järjestelmä on niin tähän mennessä toiminut, että Suomessa ei ole sellaisia ongelmia ollut tässä suhteessa kuin ehkä jossakin muualla, missä on niin kuin puututtu tuomioistuimen riippumattomuuteen tai tällaiseen niin lainsäätäjän taholta. Siinä mielessä tilanne ainakin tässä vaiheessa vaikuttaa vielä ihan positiiviselta. Kun miettii esimerkiksi Puolan tilannetta tai sitten esimerkiksi Yhdysvaltain korkein oikeus, niin tuntuu olevan, että sillä oikeuslaitoksella tehdään myös politiikkaa. Kyllä, joo. Ihan eri tavalla kuin täällä. Mulla on sellainen kuva, että Suomessa tuomioistuimet on aika haluttomia jopa niin kuin ratkaisee sellaisia ongelmia, mitä lainsäätäjän pitäisi ratkaista, vaikka toisinaan käy niin, että lainsäätäjän passiivisuus aiheuttaa sen, että tuomioistuin joutuu sitten ikään kuin tekemään linjauksia. Täällähän on sellaisista esimerkkejä. On esimerkiksi tämä kaksoisrangaistavuuden kielto, ne bisin idem, jossa on hyvin niin kuin viiveellä lainsäätäjä reagoinut siihen, mitä ihmisoikeustuomioistuimesta on määritelty, ja sitten ylimmät kansalliset tuomioistuimet on joutunut sitä sitten pohtimaan ilmasta lainsäätäjän myötävaikutusta, ja se on ehkä tälle suomalaiselle kulttuurille vähän vierasta, että tuomioistuin olisi kovin aktiivinen.